Teelikamenten. Mitä sitten? Teelikamenten. Ja taas mennään. Teelikamenten. Hissu kissuun, mä tiputtelin kossun ja hävitin tossuun ja säästöpossuun. Sekä myös yli keitin mun prossun. Kertomatta sulle en malta, sake tossu löysi sohvan alta. Eilen kun se sinne vein, samalla kuuntelin Jippikaijei. Jippikaijei, ei vittu miten gay. Ilman tossu huudan, nei. No siinäpä oli pikku jekkuli, mun nimi on Rapa Reppuli. Teelikamenten. Mitä sitten? Teelikamenten. Ja taas mennään. Mennään niin kuin viimeistä päivää, tässä ei oo taas se järjen häivää. Päivää, sanoi tohtori. Ja mitä? Kysy isäni. No mitä tuo nyt lisäisi, paitsi isäsi on mun kisälli. No aika vitsi kyllä murjasit, ja puuko mun rintaa survasi. Menipä meno aika hurjaksi, voisi yrittää sanoa saman norjaksi. Joden no. Teelikamenten. Mitä sitten? Teelikamenten. Ja taas mennään, mukana ei pysy edes Sonicki. Mulla on Aptronikki, ja naisrintamalla ei oo rankkaa. Kuorma-autoa tankkaa. No ei oo meininki hirveen vankkaa. Mäkin kylvetä ankkaa muuten ois ihan fantsuu, mut tää ei lähtenyt munkaan rantsuu. No et sä tiedä mitä se meinaa, se lähtee Ramonkaan reivaa. No oikeesti mennään vaan keilaa. Teelikamenten.